Mä nauhoitan ton toisen puolen. Best game ever. Katotaan tää killikämmin. Ai vittu. Ai niin tää saa se killikämmin. Katotaan tää ja tää vaan tulee taas ihan normaalisti. Sille se toimii ihan normi, ei se mitään laulaa. Niin siis se on hosti, sen takia mä koolottaa kukaan hosti. Joo, ja sit pitää keskittyä siihen hoppaan. Sitä ei pitää sanoa, koska mulki oli sillä yks baari, niin mä pystyn tähän yhden mitä tahansa teille. Love this shit. Nyt on vitun matsikestä vai yks paikka. Jätä vaamele, mä otan pallo. Mulla on subi, kun mä puskin aissi, kun mä menin selkään. Pallolla ei mitään. Joo, mä osun mihinkään. Yks takasinne, mä levin tällä. Mä en vittuis taas kreenin taas. Takasinne. Pallo oli. Täällä on kaks, mä en osu mihinkään. Sain hitmaskia. Ylä sininen, ylä purple, ylä purple. Hosti ala purple. Joo, se raidaan nyt. Asu pallo vähän, pallo vähän. Vammutaan lumel. Lumel yksi jäti hosti. Mä en osu tohon jätkään, se ei niinku menee läpi kaikki vuori. Hosti kuole. Okei, 60 kutiivi. Vau, vau! Mä ei osu. Mitä vittua tälle tapahtuu? Tää vaan päästä juostava pallo. Joo, mä otan. Yks purple. Yks on mun selässä on varmaan sen hosti. Koska on vähän burstia. Green Crainin pal hosti. Joo, mä en näe mitään. Mä sain hosti. Hieno, kakdown. Mikä jos? Pyrkiä. Mä pallo. Ota pallo. Hosti lähti flänkkää. Mennään nopee. Purple. Sinne ne! Ei, se ei lähtenyt flänkkää, se on sinne. Hosti on vissi. Tyy tuon pritsipan. Mä sain hostin muuta. Hyvä. Sato Ameli, pallo vielä. Purple. Lappa hirveys. Hyvä. Näin jumia hankkeen. Vittuu. Oh fuck. Asidit. Sinisen päällä. Hosti. Hillois. Green cabin. Vanna vaan mennä mä sattiin. Et mitä kello vataa jopa isu. Joka heti pallo, ne kaikki lähti juokseen sinne. Joo, mä otan tää pallo. Mitä jää? Purple syks. Direkteis hosti. Niitten maalilla. Kaksi saa. Mikä siellä? Mä saan sen. Vaisa, juuri tanki. Resetti. Mitä ja tuhun? Ja slayakkaa sin. Täällä on yks vihreä päällä. Mulla ei ees tulee, niin mä en pysty eikä tehdä niille mitään. Niitten maalin. Blue Sain hosti. Vikan maalilla, se on brändi. Ota uuden. Bonasi oranssi. Usken. Yellow hosti. Yes. Kuole. Olen pystyn. Jano. Mä oon purples nyt. Lukat. Mun siellä se on yksi. Fine. Se on hyvä. Silleen jatkaa vaan. Tämmöis paljon se silleen. Hosti vissiin kutis. Ei ja hosti. Joku random. Joo, se on mun, perseessä kiinni. Tässä on mulle kessu. Eikö mä heitän tästä vihreäksi oikein. Hosti. Green Crane. Vähän ylös. Mä oon empattu aika oikein. Tääks heitetty kessu? En saa. Ei setti tai. Se meni siirtää. Pallo heikka. Osti pallo. Sai yhä. Nyt on meidän respas. Mä katon päällä. Kuoli. Pallo vika. Lähtiks vihreä? Ei reset. Pelas se jostain syystä. Ei tää on nurmi. Oranssi hosti. Niitten maali lyks. Se on suuri yhtä jätkä. Tää on 3 baari. Luukas yks luoti kuoli. Anta palaa. Okay. Tää vihreästä. Se kriini. Toinen blue-katis hosti. Pallo yksi. Joku saattais pannaa sen viedä. Ain pallo ette. Meidän katolla. Varo kessu. Heitin. Osuko? En näköjään. On näköjään. Voi olla. Jos saisin maalin. Oh my god. Ja sama. Vähän aikaa jäljellä. Kaksi down. Vika pallo. X
siinä on kaksi respassia. Yksi on sinisen. Sain yhden Slayer. Selkä! Heitti katolle, syötti! Mä vihreä se, jos saat tapas. Täytä mene. Täytä mene. Tapa itten, tapa itten. Siinä. Pitun hyvä jätkä. Ihan pitun hyvä. Pitu yhden palkin ostaa. Nää jätkät hävii ihan tosissaan. Vitu paska. Wow. Ei vittu. Pitää katsoa, kuka sä hostele. Se oli ihan sama. Se oli ihan salepeä noin Big Dog. Kato, aan. Joo, oli se, se oli hostele. Joo, se oli se. Hyy vittu. Noin paha ees ollut pleika vittu. Onko paskoja? Pisti hävii yhdellä. Mä en hostaa. Mikä toi oli? Äsken se, että joo. Sitten Solar HP ja Violet Seto. Et arvaa kuka mitään hostii YMR ja tommoset pelleen vastaan. Pelataan vaan normittelu. Joo joo. Ei, ei, ei.